Harkkanen. Yes. No pepparit täytyy olla Jakomäen monnistuspalvelussa parin minuutin päästä. Mutta mä nyt sitten kun Forssi mulla nimenomaan soitti. Niin pidetään kiirettä. No älä heslää nyt koko ajan. Vitsi tsiikas koude. Voi vitallis, niillä on varmaan ollut skradari tossa töyrällä. Paljon sulla oli lasissa? Oli 7 ja tässä on 50 rajoitus. Päivä. Ajokortti ja rekisteri ota. Yes. Rupas Vile nyt tsekkaa tänne. Missä? No niin. Harkkanen. Maksamattomia laskuja ja pelmeitä. No ei no kyllä tossa. Rekisteri ota niinkö? Joo, no okei, mä tsekkaan ihan hetki. Mikä ihmeellistä? Sakari Kontola tapahtunut. No löytyykö se nyt mitä helvetti? Älä perkele nyt haslaa. Vile nyt tossa on muutenkin nyt. Ihan pikkasen menee. No ei mä sulle sanonut mitään. Ei, jos mitään kyllä mä luulen tarvitsen. Ajokortti ja rekisteri ota. Kaikki kunnossa. Turvallista matkaa. Yes.